Hei kaikille, moi bisama. No niin, tää on Alsatian Springer, tunnistitteko minut? No niin, tänään siirrytään langattomasta langattomaan tai oikeasti langattomaan tai täysin langattomaan. Tiedoksi niille, jotka ovat seuranneet ensimmäistä videoni Apple CarPlaysta langattomasti. Vatten, 1 euro, no nyt. Mulla on Apple CarPlay täysin langaton 21 euroa 21 eurolla. Mulla ei ole enää lainkaan johtoa. Mulla ei ollut enää puhelimessani, mutta mulla oli yksi pienen lähettimen kanssa. Joten aion kuvata tämän teille. No, oikeasti olen hukannut vanhan puhelimeni, joka mahdollisti kuvaamisen ilman, että se katkeaa, kun laitan Apple CarPlayn. Joten en voi testata sitä teille näin odotellessani, että löydän uuden puhelimeni, tai oikeastaan vanhan puhelimeni, koska kuvaan nyt uudella. No niin, ei se ole niin tärkeää, laitan teille linkin jonnekin, tässä se on, laitan sen tuohon. Pieni muistutus niille, jotka eivät ole nähneet ensimmäistä videota, se on sama periaate tietenkin, Apple CarPlay, jonka pidän tässä kädessä. No tietenkin, linkin jonka laitan sen videon loppuun, joka tulee olemaan nopea, mutta se on vain, jotta näette, että nyt minulla on todella pieni dongle, joka mahdollistaa Apple CarPlayn langattomasti. Se on kyllä mahtavaa. Ja tietenkin Android Auto, niille jotka ovat Android-käyttäjiä, en ole Samsung tai mitä tahansa. No tarkoitan, että olen avoin kaikelle, mutta minulla on iPhone, joten näytän tämän teille vain visuaalisesti, jotta näette, kuinka vähän tilaa se vie autossa. Mitä toimintaan tulee, se on täysin plug and play, joten teillä ei ole mitään vaikeuksia pitää sitä. Ja jos joskus löydän vanhan puhelimen, niin näytän teille vielä tarkemmin. Joten tässä se on, mä näytän tämän teille ja sitten sanon hei, huomio, varokaa, sitä löytyy monilla hinnoilla, joten etsikää hyvin. Itse odotin pyytäväni sen 21 eurolla, koska sitä ei aina löydy. Mutta jonkin ajan kuluttua, jos alat kierrellä joillakin sivustoilla, jotka myyvät sitä hieman yli 21 eurolla, niin he itse tarjoavat sen teille houkuttelevasti. Joten klikkasin ja en kadu, koska vanha malli, näytän sen teille taas, ei ollut ollenkaan huono. Se oli sitä, mutta myönnetään, että onhan tämä pieni dongle kuitenkin mukavampi. Joten tällä kertaa jätän teidät rauhaan ja sanon todella, että nähdään seuraavalla kerralla.